Niin siis tarvitsin minäkin. Minä tarjosin työtäni heille, omaa työtäni tietenkin. Hekin tarvitsivat siitä kyllä, mutta vain pienen hetkisen. Jokin johon ei ymmärry sillä, pian aiheutti supistuksen. Silloin lähteä sai meistä kaksi, Meina, minä ja Nieminen. Tahti muuttuiko rivakammaksi, sitä seuraamaan jäänyt. Kuka tarvitsee työttömyyttä? Minä en eikä Nieminen. Sitä tarvitsee järjestelmä, tämä kapitalistinen. Olen muistani irronnut lehti, kuljen joukossa joukkoväen. Usein uneksin siitä puusta, sen juurella kirveenpään. Kuka tarvitsee työttömyyttä? Minä en eikä Nieminen. Sitä tarvitsee järjestelmä, tämä kapitalistinen. Olen puustani irronnut lehtiin, kuljen joukossa joukoväen. Usein uneksin siitä puusta, sen juurella Kuka tarvitsee työttömyyttä? Minä en eikä Nieminen. Sitä tarvitsee järjestelmä, tämä kapitalismi.